No niin, eli bottia jälleen kerran, ja nyt mulla alkaa ehkä ole siis sen verran taas pelejä taustalla, että niin kun pystyy ehkä jollain tavalla kommentoimaan. Eli nyt kun on ollut pitkään pois, niin en mä vieläkään siis sillä tasolla tietenkään ole, ja asiat on paljon muuttunut. Mutta Westfielissä ja kymppitein otteluja T4400 ja Decepticon-paita. Okay. Hyvä juttu. Joo, eli näin. Jatketaan tästä sitten eteenpäin. Ja päätin mennä etelään. Usein mä menen täältä, myös tänne alueelle. Vähän taustalta yrittää ampumaan. Mutta nyt mennään sitten vaan ihan suoraan tonne. Ja sieltä löytyy vastusta jo. Hyvin tavallista kohtia kummatkin. Ja kuten näkyy, mulla High Explosive ensimmäisenä putkessa. Se on mulla hyvin usein, niin jos mä oletan, että mä näen ensimmäisenä scoutteja. Silloin se tähtääminen ei ole lähellekään niin tärkeä, vaan mä vaan laukasin ja toivon, että se menee läpi. Eli mulla hyvin usein on HE ensimmäisenä putkessa, niin se on valmiina sitten vaihtaa seuraavaksi AB tai tuon normaaliin kuulaan. Tästä pystyy ampumaan hyvin puskan läpi. No joo, olisi voinut tähdätä. Eli tästä pystyy ampumaan hyvin puskella, että niitä itse ei tule valoihin. Nyt löytää itse sitä alapeltiä, niin tosta, tai siis hullin etuosaa. Ja 1-0, ja siis 0-1, niin päin. Ja en tiedä, miksi mun tää oli säästössä, sen näkee kohta, etteikö tässä mitään fiksua tai muuta. Yritin ampua nopeasti, niin kun se ehtii kukkulan taakse, mutta se ehti sinne. Nyt olisi aika lähellä skorpio nyt tuolla vasemmalla, mutta enpä tajunnut laukasta sitä. Nyt mulla on täys putki näkö. Noni, nyt. Sentään jotain. Ja tässä skauttiin sen meidän PC 12 tonninen tuolla oikealla, eli H0. Ja sit toivottavasti mun ääni kuuluu hyvin, koska mulla ei tällä hetkellä niin headsettiä päässä, vaan mä toivon, että tää mun toimikki tossa ottaa. Ja siinä on hyvä kohta. Vähän damakea, eli nyt kun mulla on spotteja, mä voin jäädä taustalle ampumaan. Yleensä mä oon itse spottaamassa, mutta... 0-3. Ja sitten muutamat mapit on muuttunut niin paljon, että mä en osaa pelata niitä en ollenkaan. Kato, no niin, se tulee. Hyvä, se lähti pois. Sitten seuraava. Viisnepa, sitä on paha. Paha saada pois. Mä en scoutetti just 600 pojaa. Pantoja pitäisi saada äkkiä pois. Mistä tämä on? Mä en tää kuva. Noin. Jaa, joo vähän. No joo. Mutta tuo pantoja pitäisi oikeassa pois. Mä en tiedä mikä tankki se on, mutta... Nyt jos pakittaa liikaa, niin tulee osumaan. Noin. Noni. 4-8 ei niin todellakaan vaikuta hyvältä. Tää etelän puoli meille ei päässyt vielä taistelemaan kunnolla. Ja pohjoinen on hävitty. Eli tässä vaiheessa meidän olisi pitänyt puskea. No meidän olisi pitänyt puskea, koska jos toinen puoli hävitään noin 6-0, niin siinä vaiheessa sitten tekee sen, että meillä ei ole mitään. Me ei voida käytännössä voittaa tätä. Ne ottaa pienellä iskillä. Auto ei me kiinni. Mun mielestä pelistä saisi poistaa kultakuulat. Kultakuulat, auto ei me kokonaan.
ne sais, siinä olisi mun mielestä artikyllä tämä. Mä oon käytännössä viimeisenä jäljellä toi Indian Panterin kanssa, joka kuolee ihan just. Eli nyt vaan ottaa sen verran tätä experiencea, kun vaan mahdollista, ja kredittejä, koska Premium tankki. Ja GF vetelee. Expo pois. Joo, eli se mikä tästä jäi mieleen oli se, että siinä vaiheessa kun näki, että pohjoinen on täysin menetetty, tai ollaan menettämässä sitä, jokaisen olisi pitänyt pystyä auttamaan, mutta täältä on liian pitkä matka. Meidän olisi pitänyt oikeasti vaan ryysätä päälle ja toivoa pajasta, että me voitetaan tähän puoli. Sitten olisi ehkä ollut jollain verran tasavertaiset suhteet tai muuta. Mutta yleensä kun toisen puolen häviää, no, häviää pelinkin. Täällä esimerkiksi on tavallaan kaksi etelä ja pohjoinen. Näin, seuraava. Okei, eli Ellenberg ja Assault, eli meidän pitää hyökätä. Hyökätä. Ja tästä kentästä mä olen oppinut vihaamaan tätä. No, mä selitän tossa minkä takia. Tässä on muuttunut selkeä, kun mä olen tätä viimeksi pelannut. Oho, katoa äiti yhdellä telalla. Eli tässä mulla on edelleen tapana, jos mä aloitan etelästä ja täältä itäpuolelta, niin mulla on, eli täältä, mulla on, tossa toi puska, mihin mä aina ajan. Eli jos olet mua vastassa ja näet, mä, tai olet, mä aloitan tältä puolelta, niin ammu tähän puskaa blindi, sen taakke, artillerinä. Tai high explosive, niin takuu varmasti osut muuta, jos mulla on laitti käytössä. Okei, 12 patsotti. Nyt otti vaan autoja millä kiinni, koska täältä on päästävä pois. Täältä pois pääseminen on aina vähän kysymysmerkki, mutta usein tuolta kumminkin pääsee. Ja sitten tässä on uusiutunut niin selkeästi tämä keskusta, missä on paljon taloa sun muuta. Hyvä, meni telakin. Autoimilla vain kiinni, että saadaan selvä laukas siihen noin. Ja niillä on kaksi artilleria, eli silloin aika todennäköinen kohta, minä ammutaan, niin on tää monttu, niin kuin minäkin ammuisin aika usein. Jos ei mitään muuta fiksua ammuttavaa, niin siihen voi laittaa blindin. No joo. IS-3. Yritettiin siluhettia, eli näkyisi äärirajat tuosta tankista, taas ampun laukaus. Ei näe. Toista ehdin ampua. 2-1 johdetaan. Ja meillä puskee jo hevit täällä hyvinkin pohjaisessa. Tosi pohjaisessa. Me on päässyt kaupungista läpi, että meillä on Tiger B:kin vielä täällä itäpuolella kaupungissa. Eli sinänsä tosi hyvä tase. Me ollaan päästy käytännössä 80% omistaa kaitasta. Tää on tärkeä, mitä mä kohta tuun sanomaan. Eli mun mielestä 80% omistaa kaitasta. Ja täällä on aivan jumalaton kämppi. Sieltä on SO pois. Hyvä. 6-1. Ei ollut mun. Meillä menee elkki jo tuolasti. Tuolla on muutamat puolustajat ja sitten täällä on kämppi. 7-2. Siellä alkaa näkymään olla kämppäjä, koska elkki meni sinne. Yritän etsiä osumakohtaa. Ei osunut. Tuli näkyviin. Voisi pitää ampua
84. Poketto. Au. Lightweight ampu. Ja nyt me tehdään fiksusti pieni pausi tähän. Me tullaan täältä voimalla ja tänne alle. Tää on aivan jumalattoman vahva TD:lle ja kaikille mahdollisimmalle. Yhdet silmät johonkin vähän etupuskaan, monta TD:tä taustalle ja sinne ei voi hyökätä. Siis se on aivan järkyttävän ärsyttävä, sama kuin toiset puolta tämän K1. Mutta nämä kaksi kohtaa, niin näille pitäisi oikeasti tehdä jotain. Nämä on siis äärettömän ärsyttäviä yrittää purkaa. Mä oon ollut tässä tilanteessa, mä oon ollut, että toi, me ollaan melkein ollaan oltu voitolla näin paljon, mutta sitten tätä kämppiä täältä ei ikinä saa purettua. Tämä on varmaan ainoa peli, missä se onnistui, että se kämppi saatiin purettua. Vaikka olisi 3-4 tankkia häviöllä, niin tämä paikka on vain yksinkertaisesti niin vahva assaultissa, että tästä ei pääse läpi. Tämä on ainut kerta, kun sitä pääsee. Eli tästä on tullut mun mielestä paskin kenttä pelata. Ihan vaan just ja vain ja ainoastaan sen takia. Noiden ton kohdan takia. Eli mä en tykkää, en yhtään enää tästä nykyisestä tonne. Koska liian vahva TD-kämppi ja jos sä tuolle vesanne ottelu, että teille ajattia. Niin. Joo. Joo, se haluaa huputtaa itseänsä. Olen mä 10 pelistä ainoa. Ainoa, minkä olen voittanut. Töiden pelin assaalteista. Eli... Näin. Katsotaan seuraavaa. Okei, Fjords. Tää on kans niitä kauttaja, mikä on muuttunut aivan pilusti. Ja nyt ollaan kasitileillä ja me ollaan sientulinnolla, jossa on kova tykkitoini, mutta muuten ja hyvä kandiopesimo, eli tykki taipuu alaspäiten. Eli tykki masentuu. Kokeilinkin tuossa alussa, koska ei ole hajuakaan miten näkyy pelata enää. Ja tää koetaan tuossa niin, muuttunut tosi paljon. Ainoa oikeastaan mitä ei ole muuttunut, niin on toi eteläkäki. Mutta sekin, että miten hevit menee sinne, sekin on vähän muuttunut. Eli katsotaan toi. Joo. Ja sitten tuossa toi chatti puhui paljon siitä, että niin kun tie 8, jee, taas olla tie 10. Nyt tie 8 on ja tie 10 on ylimietitty mun mielestä. Eli jos pelaat tiellä 8, niin hyvin todennäköistä on, että olet 10-töjen ottelussa. Hyvin epätodennäköistä on, että olet 6-töjen ottelussa. Eli se mun mielestä vähän jopa nelfaa niin näitä pemivalonia, koska ne on niin kuin, vähän niin kuin 7,5 useasti tieltään tai suojituskyvyltään. Ja tällä hetkellä niin hyvin usein, kun pelaat 8-töjen ja olet 10-töjen. Eli Pemi Matchmakingin Pemi-tankit, ne on hyviä, koska ne ei voi nähdä 10-tiilejä ja sitten 70-tiilejä on hyviä myös. Eli niiden käyttökelpoisuus on parantunut paljon siitä, mitä aikaisemmin. Koska tuossa niin usein ollaan tuolla 10-tiileissä. Ja nytkin ollaan. Eli jotain tässä Matchmakingissa on muuttunut. Mutta tarkalleen, oho, puhemmat. Ja heavy-linjaasta mä en tykkää yhtään, koska niiden ei tarvitse juikat täällä, että ne vetää high-explosivalla. Yrität sidescapeata niitä vastata käyttää ilmaa, niin ne vetää high-explosivalla ja puhuu. En tykkää. Aina siis toisella heavyllä palasta vastaan. Mut seiväpuoli niillä voi puskea. Eli
Noin japanilaiset hevit on siitä hyviä, että niillä voi ottaa osumatta 2 tai 3 tai 4 tai 6 ja silti niillä voi puskea. Ja niin kuin näkyy. Ja sitten superkonkuja, joita näkyy paljon, S-konkuja, eli se on ilmeisesti hyvä takki. En tiedä, koska itse en omaa sitä, mutta niitä on näkynyt tosi paljon. Ja kyllä mä sitten välillä on dingannut, eli no etenkin tietysti, no kasitiellä, kun mä itse pelaan hyvin harvoin kymppitiellä ja nyt kun mä en ole klaanissa. Tai olen, mutta en pelaa siis aktiivisesti CV:tä tai Strongholdia, niin, tai pelaan itse hyvin harvoin kymppitielin tankilla. Oiskohan 1/10 on vain vähän. Nyt napsataan tuohon kylkkiosuma. Tule nyt. No ei tullut. Tule nyt. Noin. Alkaa miettiä. Mulla on 1400 hipaa ja sillä on 1100. Se on kymppitielin, mä olen kasitielin. Meni just niin kuin mä toivoin tuolla aukaus. Saatiin sieltä telaa irti, kans liikaa. No ei kääntynyt. Vaadittiin jopa kultakuulat, mitä aika halvoin loppujen lopuksi teen. Nyt se kyttää minua. Mä joudun ampumaan sitä, mitä mä sanoisin. Mä joudun ampumaan sitä 3 tai 4 kertaa, se joutuu ampumaan mua 3 kertaa. Se lataa nopeammin. Eli ei, kato, nyt patsotti meni sen kimppuun, nyt silloin mun on pakko mennä myös, jos mä haluan tarvitsen pois. Se kyttää mua, mä otan mielelläni osumaan sieltä, että patsotti pääsee vetelisi takapuoleen. Me saadaan silloin todella vaarallinen tankki pois. Ihmeet meni läpi. Me saatiin todella tärkeä tankki niiltä pois, ja sitten me saatiin vielä tuosta aika kova tankki nyt myös pois, eli toimin hyvin. Ja mä kiitinkin chatissa patsottia. Kiitos patsotti. Emil 1. Kehton kampuu premium kuulan tästä. Kehtaan, koska se oli E50 tykkitoinen sivuttaja. Edelleen on premi putkessa. Todennäköisesti en tajunnut vaan vaihtaa tässä vaiheessa. Yritän itse kohtaamista sammuttua. Kato, nyt sillä ei enää juurika hipaat jäljellä. 57, se ei ole mitään. Mut pikseliin ei kyllä. Nyt latasin High Explosion putkeen. Eli vaikkei menisi läpi, niin toivottavasti se tekee topeahan sen damakeen. Yritän osua pikseliin. Sitten mulla on uusi kahvinketi, mikä napsit just pois päältä. Ikävä kyllä siinä on joku. No niin nyt. Lata. Ei. Se on se automaatti pois, että se menee pois päältä, mutta se on ikävä kyllä aivan liian. No niin, me osaa se. Nyt varataan takaisin sama naamarikuulat. Eli joo, niin sitten kahvin keittymästä vielä, että se napsataan pois 1.5 tunnin päästä, vaikka mun mielestä se pitäisi olla 2 tunnin ajasta. Mutta priimaa ei saa 29 leudella. Ei siis ole mokkamasta. Ja sitten mä sanoin tälle Batsatille tässä vaiheessa, että mä otan osumat, se saa tappaa. Koska tällä hetkellä Batsatin HP on 450 ja mulla on yli 1000. Eli mä mielellään otan osumat ja annan ton tappaa. Koska silloin yksinkertaisesti niin paljon kovempi damage. Patsat ei edes kantanaan tuosta lippaasta kuulaa pois. Nyt vaadittiin kultakuulat. Ja yritetään pysyä sellaisen osan, että pääsen pikkasen puolustamaan sitä vaatelijaa. Otan tästä tämän. Aha, kato, uudestaan. Ei tuolla. Voisin käyttää enemmän aimoja, mutta yksinkertaisesti sillä ei ole näin hipaita jäljellä.
eli tota ja päälle. No joo, mut ei mennyt niinku, mä en mennä sen niinku yli, mut ei. Ei, hyvä ottelu tältä. En oo hirveän hyvä tossa litkalainissa, eli siis se, että on kukkula, niin sen ylitte, niin se tossa, niin sen ylitte kurkkaamisen ampumisessa. Siinä mä en oo niin hyvä. Eli tota, mut sitä nykyään on todella monen tankin on kyky siihen. Kandepersonia on nykyään paljon enemmän, niin menee alaspäin masentaa. Ja tässä kiitettiin tiimiä. Patsotti pelasi hyvin. No joo, 5 tappoa. Tuo patsotti juurikin tuossa. Mahmud. Eli tota... tällainen. Ei ole ihan mun lempitankkeja, mutta ei tää nyt huonokaan. Mutta tää on tier 8, eli niin usein ollaan kymppitielissä, että oksat pois. Uskaltaisinko sanoa, että 60% on kymppitielissä. Sitten loput on siinä kaikessa muussa. No niin, mutta seuraavaa. Jep, eli Siegfried Line, Assault ja olen puolustavalla puolella. Ja T92, eli uusi Pemi, tie 8, laitti, tosi tosi matala, hyvät kamot, kiihtyy, mutta ei kulje. Ja tossa mun piti olla ostamatta enää yhtään Pemiä koko peli, mutta no, mä soluin silloin, kun mä sain tietokoneen kuntoon, niin mä ostin sitten tähän sitten itselleni siitä hyvästä, joo, eli tuollaisen lisää rahaa. Ei ole mun lemppareita kylläkään, mutta tää kouluttaa hyvin miehistöä, elikkä oliks tää jenkki? Joo, eli jenkki miehistö kouluttaa laittaa mulle joo. Niin siinä oli se, miten mä perustelin tätä itselleen. Joo joo, pelaa ilmastaankin peliä, niin. Eli näin. Ja tossa kohta näkyy, kun tää kiihtyy ja taas ensimmäisenä High Explosive putkee, vaikka tämän tankin High Explosive Penetration 38, joo, eli tarkoitus kai ei ole mennyt läpi, Penetration 175, Penetration 210, ja tämä näkee kymppitilaa, ja nyt on järkyttävä hyvä matchmaking, vain ysitilajan mukana, eli tota, tällainen, ja totta kai, koska aloittaa pohjoisesta, ollaan Assaultissa, niin ensimmäinen nyt niin kova kuvan ikinä päästään, niin käydään katsomassa, mitä me nähdään. Ja tässä kannattaa olla varovainen, koska PM:iä tulee aika varmasti johonkin tähän kohtaan, ja jotkut saattaa osua uudesi. No, 140 tuli siitä High Explosionista. Siellä menimme sinne arteen. Ja meidän arteen on niiden taika ja uhuhu. 263, siis TD. Yrittää pitää sitä näkyvissä, koska meillä on kumminkin 3 arteenlevyä. Ja arteja pitäisi mun mielestä olla jo kattelussa. Sieltä vähän spottia lisää. Katsotaan uudestaan se näkyviin noin, kiitos. Meidän ajattelee, että saa aiskaa sitä lisää. Sinne menee. Kyllä muakin kerrotta sulle nyt on 263. Kato, se oltiin vielä kritiikalle, toivottavasti se meni tela. No vielä aitins tunnaamaan, yrittää ottaa se vielä valoihin. Jotta... noin. Se meni just niin kuin mä toivoin. Niin kuin mä halusin. Ja mä laitan tonne yhteisulkon 9. Sitten tuosta ammutaan laaki takapuoleen. Tän aseen hyvä puoli on se, että täällä käyttää AP-selää, eli nämä kuulat lentää nopeasti. Täällä voi aika hyvin autoheimata niin, liikkeestä. Eli tässä on sellainen
pieni etu tässä tankissa. Ja taas vähän lisää spottia. Tuo on tuo Taikeli, joka on kettumaisesti tuolla. Se osuu, mutta ei kuulu nähdä. Ja suoraan, mulla uusi pakoputki. Ampu suoraan miestä luukun sisään. Tai mistä miestä menee. Leve! Älä ammu minua, kiitos. Toivottavasti olet just lataamasta jotain. Skorpionikin on ajattelut ja meidän oma skorpioni. No, pitäis pelata skorpionia. Toi olisi hyvä saada pois. Ja, aha, kato. 59 porttia lisää DVstä. Eli tossa saatiin niiden silmät pois. Ja sitten on saatu yksi kova TD pois. Ja ainakin sillä on merkkejä täällä, eli ilmeisesti on ihan kohtuukova pelaajakin. No, tosta vähän lisää spottia. Eli, aikata, mitä ajatit, että vihdoin viime ampui minua. Mä en tietysti ole paikallaan paljon, niin kuten vissi on huomannut. Taas tuota aika yhteen ampumaan. Mutta sille Taikeille mä en just nyt mahda mitään. Se on sellaisessa paikassa, että mun pitäisi mennä haastamaan se. Kato, Blackbeard se vissiin menee haastaa. Sitten mun pitää pitää tää uudessa näkyvillä. Jos Blackbeard se menee haastamaan. Pysähdyin ensimmäisen kerran. Nyt tää ei kyllä yhtään fiksu kohta. Ei ollenkaan. Onneksi tuonne ei pysty ampumaan, koska mä käyn pystyn ampumaan sitä, niin se ei pysty ampumaan mua. Toivottavasti. Tuolla on vielä toi Udesi. Sille Udesille saisi tehtyä pahaa. Saiskin, jos ei se olisi niin paljon muuta taustalla. Löyde. Au. Yritti. Oli vissi auto emannut mut kiinni, mutta taisi suoraan veemas siihen, mutta ei osunut. Tää kauttaan siitä ihan kiva, että tässä pystyy jonkun verran niin kuin, tai yksinkertaisesti niin kuin, älä törmää. Se on hengenvaarallista. Huhu. Meidän skorpionin kyllä edelleen ajantio. Jos sä pelaat skorpionia, niin silloin sä olet aitikohteena. Se on vaan ihan siis se niin fakta siitä, että se vaan on yksikesti olet. Nyt se kyllä sitä, että meillä oli kolme ja kukaan kantoi on nivnaat ja niillä on ollut paljon muuta ammuttavaa. Ja nyt se on edelleen hyvin ihan. Tässä vaiheessa päätin, nyt on kaikki niin tuolla lainassa, että mä voin lähteä läpi ja hakea niiden ainakin pois. 7-9, eli ne johtaa. Jos mä saisin vaikka niiden ajatit pois. Mä olisin sanonut, että high explosion putke. Ensimmäinen. Niin. Ensimmäinen, yksi laukausosuma. No, seuraava, sekin on niin kaukana, että se todennäköisesti ei näe maailman. Ai, siinä on toinenkin aihti tuolla samassa kohdassa. Tosi iskii jäädä paikalle ampumaan. Mutta meidän GV-panttia tiputti toisen. Hyvä. 90. Me saadaan niin aiti pois, ja silloin meillä on hyvä mahdollisuus, että me voimme valottaa ja ottaa meidän aiti tappaa kaikki. Ainut ongelma vaan, että meillä ei ole enää aiteja jäljellä, mutta yksi. Meillä on kaksi laittia. Niillä on pikkasen raskaamma. Niillä on 75 leve, Udesi ja Taikeli. Meillä aiteko pysyisi hengissä, niin se on hyvä juttu, mutta tuo on niin hidasta 12 näin, että se ei pääse karkuun. Hitto.
Siinä sulla voitoavaimet käsissä. Kaksi käpillä, 43 sekuntia aikaa. Eli sitten sinne on pakko mennä. 36 sekuntia aikaa. Pieni hyppy. 705 ahdistelee edelleen tuota meidän 9131. Se on edelleen se kämpivä taike, joka siis on ollut siis minun piinanaan siellä kulmassa pitkän aikaa. Okei, tuossa löyvää, mutta ai vitsi, tuohon heitä taas. Nyt, mitä näkyy? High Explosivalla. No ei tietysti ihan fiksua, koska meitä on kaksi laittia. Miksei? Onnistu Mattia 7. Noni. 705. Nyt Lana vei, eli jota nyt jos... Tuleeko se päälle, nyt veitsi pääsi ampuisi takapuoleen. Kummalta puolelta. Oi! Ai, se oli liian! Perkele, mikä moka. Kauden moka. Joo, VC-ton olisi ehkä kannattanut lähteä karkuutosvaisua kokonaan. Mutta häviä. Vaikka siis mun olisi pitänyt joku liike tässä tehdä, niin toi, kun se lähti mä en vaan nähnyt, että se lähti tulemaan niin tältä puolelta. Silloin mun olisi vain yksinkertaisesti. Mä ajattelin, että se tulee täältä ja sitten pääsen kiertämään tätä ympyrää. Mutta 705 oli liian nopea. Tällainen haimittaa, kun olisi voinut kaiuttaa koko ottelun. Mut mä en ole tarpeeksi asiaa. Jees ottelu muuten kyllä tällä. Siis todella hyvä ottelu tällä tankilla. Onneksi mä sain tästä paskussin mitalin, eli mä sain voittoja Expot silti tästä. Kun mä tapaan ne kaksi aitelua. Joo, eli sitten otetaan tällainen söpöily, eli Overload-mappi ja tie vitosella. Eli näin pitkällä mä olen näissä. Ja sitten piti sanoa chatissa Good Names Platoon 1. Platoonan 1 nimet on Simulator ja Son of Simulator. Eli puhutaan StarCraftista ja tuosta Terranista, jolla on, se on yksi niistä päähenkilöistä. Jos olette StarCraftia pelannut, niin se on siinä. Siinä sellainen, ja mä itse olen kyllä CFK-pelaaja, jos mä pelaan sitä kyllä. Nyt mulla on nopeutus päällä. Eli tällainen, ja sitten mulla on taas vielä kaikille pieni tykki kiinni, eli Penetration 97. Eli jotain aivan sysisulkeeta. Mutta joo, siellä tulee Entailova duunia ja muuta, niin puheena tuolla, eli puhutaan StarCraftista tässä vaiheessa. Eli näin. Ja Overloadissa, aika usein mä olen, joka mä käyn skauttaamassa tästä päältä ja sen jälkeen tästä päältä ja sitten äkkiä pois, tai sitten mä menen tänne jonnekin. Ja yksi, mikä on suurin virhe, mikä tässä katsossa voi tehdä, niin on mennä tuonne, mistä meillä on suurin osa. Ja sitten näitä alatiehejä, niin kuin näitä söpöilytankkeja, mä en juurikaan pelaa. Eli tässä on sellainen pieni... Tuleeko? No itse asiassa voin ampua, jos preeman. Nyt ei tästä vielä enää autoista missä. Mun tankki on tuossa KV1, joka on yksi tehokkaimpia vitostiehen tankkeja. Siinä on jopa panssariakin.
ajomuista mennyt läpi, no ei ihme, tällä, tällä tykillä. Eli se on tässä näin pieni, pienen pieni ongelma tässä tällä hetkellä. Joo, kyllä nämä on aika sepejä. 90 jää pukultaa. Kahtos vaan. Mä en ammu kultaa. Noni, se on kuollut. No mitä? Noni, ammuskin. Kiitos. Tällä tankilla en ole todellakaan siis mikään hyvä pelaaja, koska mä en tunnista näitä näin tielin tankkeja juurikaan, että miten nyt pitäisi ampua sun muuta. Ja tällä penetrationillä, niin. Hyvä, etten kuolla tohon, koska se oli ihan siinä ja siinä. Tee yksi heavy. Mä en saa tykkitonnin takaisin läpi tällä penetrationillä. Nyt meni jostain läpi, että vaadittiin premikuulet, koska niille yksi tärkeimmistä heveistä pois. No, siinä menikin ne premikuulet, mitä mulla oli mukana tähän VGC. Joo, eli sepöilyä, mutta onneksi niilläkin suurin osa poikasta on mennyt tonne rannalle, mikä on niinku suurimpia virheitä, mitä tässä kaikessa voi tehdä. Ja siellä on joku. KV1 teki sille pahaa. Pääsikö me tekemään sille kans pahaa? Ikävä kyllä ei. Mikä on 60 GFT? Ei mitään havaintoa ikinä nähnytkään sellaista. Tiellä vitosen se nähtävästi on. Mulla on tiellä vitosia, siis että mä en saa pelata näillä muut kuin sotka, eli T34. Muuten mä pelaan näillä aivan surkeasti. Mulla on myös ruotsalainen TD se vitosti, ja se on niin kuin mun käsissä on aivan surkeita. Pussi. Silloin on tietysti kiva pelata. Mutta sillä on väliin, mikä takki tulee vastaan, niin se menee läpi mistä vaan. Ja sillä voi ajaa kylkeä. Tällä ei riitä nopeus. No, siellä olisi toi. Hyvä. 70. Wuhu. Toi 60 GFT on top tier ja se on vielä täysissä. Se ei ole yhtään hyvä juttu. Okei, sit menee ainakin läpi. Se ei näin sit kestä juurikaan mitään. Tuoja. Saatiin Lee pois. Ja tässä vaiheessa XVM olisi hyvä, koska ties ketkä on hyviä pelaajia ja ketkä on vähän huonompia pelaajia. Siitä olisi nyt hyötyä, mutta no joo, ei niin paljon ole, että mä jaksisin nyt modeja ladata. Että oikeastaan uisilla Matilta. Ainut mitä mä kaipaan, niin on joskus olisi kiva tietää kuinka kova joku pelaaja on ja sitten se saisi zoomattua enemmän ulospäin tai kauemmas omasta tankista. Se olisi niin kuin se ainoa, mitä mä kaipaan, se zoom outti. Discordi on antanut jonkun ilmoituksen. Joo, ja sitten siellä on käpissä yksi. Ja toi katsotaan, miten saataisiko me täältä näkyviin ja pystyisikö täältä ampumaan. Pussikkoiden takaa yritetään ampua niin, että mä en tulisi sitten valoihin. Oli vähän liian nopea laukaus. Mutta selvä nappasin kyllä. Kaksi on käpissä. Yksi on käpissä. Nyt se näkyy. Elkin kanssa käännettiin tää autoa. Ei näe mitään, mutta kun Matilta jäljellä.
pääskö sen päälle hyppään. Aako tuonne niille vielä? En kyllä. Mutta mä toivon, että pääsen nopeasti tästä eroon. Ja sitten miestä kannata se mikään mitenkään loistava. P2640 ensi kerran, mikä mahdollinen se on. Mutta toivottavasti saa grillin timuttia tuoda pois. Vielä yksi semmoisiin grilleen. Toivottavasti tuo Matilda nyt kattoo tuonne pohjoiseen. Toista. Ai että kun mä olisin tuossa tuon P26 kohdalla, niin mä hyppäisin aivan taatusti tuon päälle. No joo. Sinne se meni, se hyppäs. Eli joo. Tällainen söpöily tähän väliin. Hetkinen, missä on tankki? Miksi tää liikkuu? No joo. Ja pajasottelu tällä koskaan. Ihan selkeästi. Ei liiku tarpeeksi nopeasti. Mun makuu tähän näin piereihin. Seuraavaa. Alright, eli mun eniten pelattu tankki. Selkeästi eniten pelattu tankki. Type 62, eli Kiinan tier 7 medikka. Ja olemme Cliftissä. Ysitellen ottelu. Ja tässähän moni laitti yrittää tän hillille. Mutta mä yleisesti ottaen en enää nykyään tässä yritä sinne. Sinne saa mennä jotkut muutos haluaa. Vaan mun yleisempi on täältä mennä ja täältä ylös. Toi hilli voisi olla ihan hyvä niin, että siis jollakin sellainen on kandepersonia, niin vähän enemmän, niin se voisi pystyä tekemäänkin jotain. Mutta mä enemmän tykkään ajaa. Oi voi, toista kukaan ei pysty ehdi ampumaan. Niillä on yksi artilleri, älä osu. Täältä teitä tuo. Koska tonne yrittää aina joku. Ja vaikka ne on sieltä, niin siellä päällä, niin ihan hirveästi sä teet. Saat tehtyä loppujen lopuksi. Mä oon muutama kerta sen itse ollut. Aiksi nyt mä oon näkyvissä. Olin jo jonkun aikaa. Kuten näkyy, niin niillä on tosi monta laittia sinne pistettynä. Ne käysi osumaan, kun ylitti sinne. Eli en tiedä kannattiko. Nyt meidän LTG ylitti sinne. Oi, mulla on loitakana. Autoluodei. Miksi se tuli tuosta ylitte? Oli huono, mutta ei sen ekaan missään tapauksessa tuli täältä ylitte tänne asti. Koska meitä on täällä kumminkin ihan jälkeetön määrä. Nyt se ei oikein tiedä, mitä se tekisi. Ja se on sen ongelma. Nyt sitä pääsee ampumaan moni. Nyt se kannattaa taas lippaan siitä vielä. Pääsikin ampua pilottia paikaltaan, mutta ei toi ei kyllä kannata. Nyt pysytään piilossa, että ne tuot hilliltä ei ampumaan. Eli siinä oli toi loinen 40 tonniselta, niin ei missään tapauksessa olisi kannattanut tuo. Näytti niinku sellaiselta mun peliltä, että hei, oltais tuonne tampumaan jotakuta selkää. Ja antaa itse 3 osumaa ja aloittaa 16 ja kuolla. Pystyis kampumaan tästä? Pystyy, mutta ihan aika. Siis tykki toinen sivustosta jälkyttävällä tuulilla olisi voinut mennä läpi, jos olisi edes osunut. Niillä on edelleen patsotti. No kato, tuonnekin patsotti.
Ei, mä sen T32 spottia, 32 on mahdollista. Mutta se on tuolla toisella puolella kukkulaa. Nyt KV-13 momentti. Ja... Ah, tuo tekstiviesti jäi itse. Tai no, tekstiviesti WhatsAppi. IS-2. Saisiko tästä? Ei itse, nyt ei putki mennä tapoa. No nyt. Ja en tuossa valoihin tästä, koska ammun pusikoiden takana, että pusikot ei näe. Joo, me tiedetään, että patsotti on siellä. Antaa sen olla siellä. Tapetaan kaikki muut. Sitten katsotaan, mitä mä tästä näen. Putket päälle. Noi. Ensimmäinen. Toinen. Olin ihan liian pitkää siinä, mutta onneksi en kuollut. Vähän spottia siitä ja saisiko sen 5-2 pois. En usko tänne yhtään pidemmässä aikaa, koska saattaa tulla blindi tai sitten olin ehkä vielä varoissa. Nyt on taas tämä sama ongelma. Tykkää mennä taipua. Olisiko taipuisiko tästä? Taipuu. Tappaako? Olis mä täältä. Toi kiesi talon takia. Jos on mun valoissa toi. Issi, niin se on pidempää valoissa kuin muuten, koska mulla on Deadeye tällä. Ei Deadeye, kun siis tää. Mikä se nyt onkaan se kyky, että nyt pysyy paisikuttia pidempään. Joku tappoi sen jo. Tule. No ei tule. Mennään sittenkin jo samaan. Näkyisikö ei? Mennäänkin jo samaan esiskomi tuosta sitten. Koska tuolla ihan taipeeksi toi tekemistä. Eikäs kuollut oo onneksi. Jos ei mitäänkin osaamaan sitä enää. Eltti. Eli näin. Spottia ei juurikaan sitäläks tankiksi, mutta Janu Kodamake. Eli aina ei tarvitse mennä tuonne hillille, että tässä saa jotain tehtyä. Kevyellä kavaanulla. Jep, eli type 6 osalla tie 6 ottelussa ja tie 6 ottelussa tää on todella kova. Toinen on Scrumbelli. Ja sitten vielä kajattaa aivan loistava, eli pojohojo, niin kuin ystävät sanoo. Ja sitten mä sanoin tuossa alussa ton chattiin, että mä yritän counteroida scoutin, joka yrittää E1. Koska sieltä sinne jos joku pääsee, niin se voi olla tosi, tosi paha juttu niin meidän tiimillä. Ja tää on tyylikkän näköinen miehiä, tää kulkee kovaa, tää on hyvä scoutti. Eli niin. Ja yritetään counteroida. Toivottavasti en tullut valoihin. Silloin mä saisin itse putket päälle. Putket on päällä, eli sinne ei todennäköisesti kukaan päässyt. Mulla on sen verran hyvä vierahanke tässä näin, koska mulla on 5 skillin miehistö, että sinne ei todennäköisesti kukaan päässyt. Silti saa jumalattoman kovat kamot. Yritän silti katsoa sinne päätön valoissa. Ja niillä on yksi artillery. Eli pitää olla vaan pitää pysyä liikkeessä. 5-9-16. Ottaa se vaan oikealla kiinni. Meillä on 4-3 ikävän osuman. Ja otettiin itse tyhmä osuma tuosta. Tässä kajatassa ei alussa kannata, mitä sä teet. Kannata ottaa niin osumia. Koska tässä voi tehdä vaikka kuinka paljon tällä tankilla.
mutta niiden aiti osui aika hyvin. Täällä on 580 hipaja ja toivottavasti otti 262 pois niistä. Eli nyt ollaan aika pahassa liemessä, kun se niiden aiti osui niillä enemmän skautteja. Ja paremmassa kunnossa. Meidän skautti on huonossa kunnossa, niiden skautti on vielä ok kunnossa. Eli toi pitäisi olla pois, toi 5916. Meillä on jumalaton kämppi tuolla etelässä. Ton mä haluaisin pois. Mut meillä on hilli vielä toistaiseksi, eli toi F0. Mut on nähty taas. Eli nyt tän pysyy liikkeessä, nyt toivottavasti se artilleria ammu minua. Ja sitten ihan tänne alueelle ei kannata mennä, koska silloin täältä pystyy ampumaan tähän alueelle. Joo, mä tiedän, että siellä on tankkeja, mutta tällä hetkellä mä en pysty asioita tekemään yhtään mitään. Mä en voi kuolla tai muuten, meiltä katoo kokonaan silmät. Eli mä en voi tuosta kovin paljon eteenpäin mennä. Ja nyt mä saan myös mun first aid kit. 596, mitä sä teet? Silloin loppui kärsivällisyys. Toi ei todellakaan ei kannattanut. Koska nyt niiltä kato silmät. Mä olen taas valoissa. Ja yritetään olla täysin sellainen, että mua ei pysty aivoimaan, että missä mä olen, mitä mä teen. Katsotaan, vaikka tästä puskasta näkyisi jotain. No eipä juurikaan. Pystynkö mä ampumaan täältä tonne? Yritän ampua noiden rekkavaunujen välistä. Ei. Ja nyt tää jostain syystä tää hyppiikin tää tähtäin, en tiedä miksi. Joo, mä tiedän, että siellä on tankkeja. Mutta asialla mä en voi mitään. Hevitankki ja hassilla loppukäsivällisyys, HT numero 4. Helvetinkissa. Täyssä hipareissa vielä. Cromwelli niillä. Joo. Nyt on aika paha. Aika paha. Meillä on toisella puolella meillä on Strutzwagen 74. Ja sitten toisella puolella meillä on tuolla on hyvä kämppi tuolla toi. Joo, mä tiedän, että siellä on. Ja KV85, sulle ei tässä kyky. Ja mä en voi tästä liikkua minkä takia, koska pysäytän vähäksi aikaa, koska nää täältä, ne ei tahampuma etäisyys tänne kunnolla. Niin mun ei kannata mennä pyöimään tähän, koska aina pitää pystyä ampumaan, niin on toi. Tuolla on hyvä kandepesse, niin se pystyy ampumaan hyvin tuosta kukkulan ylittä, mutta silti niin sen DPS ei riitä. Eli toi. Nyt meidän ajatellen on mennyt sinne päin, hyvä, meidän nää lähti liikkumaan. Täältä ne ehkä pystyy ampumaan. Nyt mä olen valoissa, mun on liikuttava tosta. Hyvä. Cromwelli, onneksi ei ampunut tuosta ylitte mua. Meidän artilleri ampuu. Cromwelli olisi hyvä saada pois. Ja
No niin, nyt meillä on mahdollisuus. Hyvä! Käännettiin ympäitään. Se voi tulla helkätti taustalla. Nyt mä oon ainut täällä puolella. Joo, mä tiedän. Mutta mä en voi sille asialle just nyt oikeastaan mitään. Toi helkätti, jossa tulee Cromwelli, pystyy ampumaan tuolta ylittää. Ja koska toinen olisi kuvaltu. Eli riskillä. Ja nyt meitä vaan saa se BK näkyviin, että meidän team pääsee ampumaan sitä. Cromwelli Teidän pitäisi ampua sitä, mä en voi tuota vasta taistella. Luen kiitos, se ei osunut. 150 kyllä, jos vaan. Nyt mennään pusikkoon piiloon, koska mulla on paras vievelange. Meidän Cromwelli tuotaisi tappaa tuon 150 tuolta. Tsunami vei 5 tappoa. Loistavaa. Ja Cromwelli on menossa hyökkäämään. Ja Cromwelli pingas tonne A6. Noita on ihan tarpeeksi tuolla, noita tankkeja tuolla etelässä meillä. Ei näy ketään. Se ei ole niin hullu se VK, että tulisi sieltä ruvetta, että helkätti pääsee asemiin ja sitten tekee pahojaan. Cromwelli vastaa Cromwelli. Nyt on pakko mennä auttamaan sitä. Hyvä, meidän äiti ampui sinne. Ai! Siis... Tossa mun apun pääseminen jäi tosta kiinni. Mä menin ja tein. Jos mä olisin päässyt apuun, niin Cromwelli olisi ehkä päässyt pois ja se olisi ollut paljon selkeämpi se voitto. Mutta joka tapauksessa niin kyllä tästä varmaan voitto tulee, mutta ikävä kyllä me kämpittiin tästä voittoa. Meillä oli kyllä siis jumalaton kämpi tuolla. Mutta onnistunut pysymään hengissä, mikä on tässä kentässä hyvinkin tärkeää. Tällässä, missä scoutilla tekee paljon, mä jopa yritän pysyä hengissä. Sitten taas sellaisessa, missä scoutilla ei niin paljon pysty scouttaamaan, niin sitten siinä vaiheessa voidaan mennä tappelemaan. Eli se ei puhu kajatasta, miten scouttia kannattaa tai minä kelaan. Tuossa oli kyllä monta kertaa, että jos se Cromwelli olisi yhdenkin laukauksen, niin tämä ottaisi mun hyvin näköinen. Eli mä olisin kuollut, koska mulla ei yksinkertaisesti ollut 53 hipalia. Eli mikä tahansa, mikä vaan on tappanut. Ja jos on high explosive, niin se tappaa myös vaikka sen missä läpi. Tosin tästä menee läpi. Katsotaan tästä, näkyykö mitään. Ja sitten lähestytään ja yritetään saada niin päästä olemaan. Katsotaan, mistä tullaan valoihin. Ja nyt äkkiä selvän kuoppaan, eli tässä näin. Tästä kun katsoo. Tässä on syventymä, eli tästä nopeasti ylitetään seuraavan. Ja sitten käydään katsomassa, onko täällä ketään. Helkätti löytyi. Mä olisin nähnyt, jos olisi ollut noin kulmassa. Mun vievä angelain. Jäädään tähän, katsotaan tästä. Putket päälle. Nyt ei ole mitään syytä. Mä kysyn helkätin HP:ta. 27. Voidaan täällä tehdä rauhassa. Ja enää ei ole oikeastaan muuta kuin
No, hummeli. Hyvät kamat. Mutta kuollut. Näin, eli tässä toi Cromwellin nappas paihat ihan selkeästi. Tämä ei sinänsä ollut mikään erikoinen ottelu spottamiselta tai damakelta. Anteeksi. Mutta Cromwellin käytännössä kärjystä meille. Mutta tossa pystyttiin hengistys loppuun, eli toi helkätti olisi voinut tehdä kuinka paljon pahaa, jos se oli hyvä pelaaja. En tiedä oliko. Tällainen.